minuutti 1 eli alussa. Mikä fiilis? En mä tämmösiä osaa. Reppu painaa ja kengät hinkkaa. Hyvä. Ensimmäinen tunti takana hyvin menee. Eikä me hikei oo. Nyt on toinen tunti takana, nyt on kiivetty tänne toiselle vesiputoukselle pöhisee tuossa. Hyväisesti menee vielä. Vasta toinen polvi pohjona ja Uranaa syö. Mitäs Okei, kello on 10:09 ja askelia takana noin 16 000. Ihan hyvin menee edelleen. Nyt oli just pieni nousu ja vähän hengästyttää ja ilma alkaa lämmetä. Että kyllä tää tästä hikiseksi muuttuu. Otan vielä maisemakiekko. kello on nyt 10 ja 4 tuntia takana. Eessä olisi vielä kilometrin verran rykäisyä, josta ensimmäinen puolikas kilometriä olisi nyt suht tasasta ja viimeinen puolikas kilometriä on pystysuoraan. Tai 45 astetta. Ja hengissä ollaan vielä. Pikkasen tahtoo hikoiluttamaan. Aurinko paistaa. No niin, nyt ollaan sitten täällä Köysiradan alkupäässä. Ja mitä sanoo Esa? Että ei piip. Saa nähdä. Se on nimittäin aika jyrkkä toi mäki. Miltä Elävänä. tuntuu? Missä on Veikka Gustafsson? Veikka on vasta matkalla. Täällä ollaan. Aikamoinen Köysirata-kokemus. Oli kyllä pikkainen henkinen helvetti ja fyysinen ressi. Mutta maisemat on komeita, kannatti. Tässä on nyt sitten tämä pudotus täältä ton. Sitä on aika älyttömän pitkästi. Nyt ojennan käden ja näkyy suoraan alas. Aika mieletöntä. Tällaista täällä. Niin, nyt on seikkailu käyty vuoren huipulla ja ollaan taas alhaalla. Onko tämä video? Tuleeko On. tämä televisiosta? Tämä tulee televisiosta. televisiosta. Joo, Ei vielä kuoltu. ei vieläkään kuultu. Tuommoista sitä kiivettiin. Tai valuttiin alas, se oli aika rankkaa se alastulo. Joo, ehkä se ylösmeno oli kuitenkin rankempaa kuin alastulo. Ei, Mutta nyt ollaan alastulo täällä. oli hengellisesti rankempaa. Esa koki hengellisen kokemuksen siinä. Ja nyt sitten vähän aikaa hengitetään Nyt ja sitten minä lähdetään kävelemään. Muutan Pohjanmaalle, missä ei ole yhtään mäkeikä. Hyvät kuulijat, nyt on suurin piirtein tunti siitä, kun lähdettiin kapuamaan alaspäin sieltä kiveltä ja hyödymään alaspäin. Sinne pitää ihmeen päällä ehjänä tultiin alas. Kenkiä pitää vähän löysyttää korkeassa ilma-alassa, kun laittaa kengän jalkaan, niin matalammassa se jalka turpoo sitten. On fyysinen totuus. Näin. Olemma tämmöisessä mehtässä. Tuolla oli äsken peura. Nyt täällä ei näy muuta kuin puita. Ei edes hyttysiä. Täällä ei ole hyttysiä yhtään. Ja ihmisiä täällä on jonkin verran. On. Sellaiset, että hirveän harvaa pusikkoa täällä, ettei voi mennä pissalle. Se on suurin ongelma. Tai ei se ole, se on toiseksi suurin. Ja suurin on... Molemmilla on jalat turvoksissa. Ja... Mulla sattuu polviin.
pohkeisiin, sääriluun vieruksiin. Niihin lähinnä. Ja pissähätä on. Niin, onneksi on näin 3 tuntia matkaa jäljellä. Niin. Tähän tilanteeseen pääsy vaati 33 500 askelta, että ei se nyt kovin paha. Mulla on sanoa, että tässä hiekassa on kiva rannalla armeijassa. Ja tässä ei ollut ylämäkeä silloin kun me tultiin. 2, 3, hep! Kyllä pakasten rasiaan pistänyt. Nyt on vuorossa niiden kärsineiden jalkojen lilluttelu joessa, jossa on ihan pirun kylmää vettä. 11 tuntia 45 000 askelta, ehkä 25 kilsaa Niin. myöhemmin, niin ihan kauhea olo. Aivan hirveä. Jalkoihin sattuu ihan sairaasti. Tosi hyvä olo. Nyt lähdetään uudestaan. Tohon käy kipeetä. Täällä on kauhea penikkatauti. Varpaisiin sattuu. Ja silti se oli niin hienoa, että pakkohan se olisi tehdä uudestaan.